susta ylös ja tehdään jotain. No mitä? Kun enhän mä mitä osaa, nekin mitä osaa ei jaksa tehdä. Esin koulu, mutta ei sinne jaksa mennä. Come on, sama asia tiskamisen kanssa, ei jaksa tiskata, niin kämpässä se paska. Mieti miten oikein tässä mennyt, kun kaikki haukkuu laiskaaks. Vaikka vittu mitä en oo tehnyt, useasti koittanut muuttaa tapoja, voi vanno. Yrityksi varmaan jotain satoja, mutta kertaakaan en oo tapoja parantanut. Piti mennä lenkille, mun maha on vaan kasvanut. Kaikki oikeesta mennyt pieleen, mutta nyt juolattiin yks juttu tossa mieleen, että osa tehdä yhden jutun ja hyvin. Meidän juoda kaljaa ja sitähän et tyri. Osa on kaikki laiskuri, pistäkää jointi sitä tulta, jos mitä pystyt tee yhtä fiilaa. Hei, ei oo minnekään kiire, ei haittaa, vaikka hommat tulee aina viiveen. Kaikki laiskuri, pistäkää jointi sitä tulta, jos mitä pystyt tee yhtä fiilaa. Hei, ei oo minnekään kiire, ei haittaa, vaikka hommat tulee aina viiveen. Just niin, aina ihan puhki, vaikka nuku päivässä 23 tuntia unnesta nauti. Varmasti aika täysin, kun kerran meinasin nuku ohi. Oikein käy niistä, mutta ei siitä se enempää. Laskana olo on siinä mielessä retkeetä, että duunit stressi ei panna mieltä hetkekään. Jos stressais, se ois mun mielestä persestä väliin niin nälkä, että alkaa huimata. Ei jaksa ketä vettä, niin se makaroni kuivana. Eikä multa suju mikä varma doukkaus. Kerran otti juoksu pizza, mulle tuli astma kohtaus. Se on aika lame, mutta onneks mulla on muija, mutta se on Mary Jane. Laskana olo ei oo aina helppo, kun on niin laska, että vittu mun aikaa ei seiso. What's up kaikki laiskuri, pistäkää jointi sitä tulta, jos kyltä pystyt tee yhtä fiilaa. Hei, ei oo minnekään kiire, ei haita, vaikka homma tulee aina viiveen. Kaikki laiskuri, pistäkää jointi sitä tulta, jos kyltä pystyt tee yhtä fiilaa. Hei, ei oo minnekään kiire, ei haita, vaikka homma tulee aina viiveen. Mutta vittu turaa haukku. Välillä ei jaksa väsää, niin syö mun paukut. Ja muista kun lainat mulle massi, saat ne yhtä varmasti takasi kun mulla ois varaa taksii. Laiska, mutta myös välipitämätön, mua et varmasti tuu näke töis. Koska kavereitten katsilla ja lepää, jos nainen lähtee menee, ei jaksa juosta perään. Enkä tappu Jani, tulee muuta aihe kliseinen, mut ei jaksa nukeksi uutaa. Joku sanoo, että nyt on haska, paska, kun ottaa Heikki bio, polta itse koko kasa. Elä miten elä, eikä kuka pysty kommentaa. Onnellisen selä, eikä halu tätä lopettaa. Yeah, jos sä pystyt nyt tän fiilaan, niin heitä nyt ennen kädet ilman. Voi!